Niin, hyvät ystävät, muutama sana Limingasta tässä ihan alkuun, niin missä ollaan. Eli olemme osa Oulun kaupunkiseutua ja meillä on ikää kohtuu paljon, 540 vuotta. Meillä on juhlavuosi tänä vuonna. Ja tuossa muutama fakta meidän kunnasta. Asukkaita noin 10 100 ja väestön kasvu on ollut kohtuullinen tuossa viimeinen 15 vuotta. Pirkkala oli seuraava muistaakseni 48%, meille tuo 73%, keskimäärin 2% vuodessa. Siinä on jonkin verran haastetta. Ollaan Suomen nuorin kunta, 31,4 keski-ikä. Ja semmoinen yksittäinen detalji, että meillä on alle 19-vuotiaita 41%. Siis 41%. Yli 65 on 9%. Eli se ehkä kuvaa sitten, että meidän, tuossa viitattiin tähän maakuntauudistukseen, sote-uudistuksiin ja näihin eri asioihin, niin kyllä nämä kunnat ovat niin erilaisia, niin kyllä iso haaste on jatkossa se, että millä tavalla nämä mosaikki ja erilaiset tarpeet ja asiat sitten saadaan niin kuin, vaikka näissä hyvinvointiasioissa sitten niin kuin kohdilleen. On 800 asukkaan kunta, on 200 000 asukkaan kaupunki vierekkäin. Niin kyllä näistä tarpeet ovat hyvin erilaisia. Ja siitä minä olen huolissani, että tasapäistetäänkö me liikaa tulevaisuudessa suomalaisia kuntia, kun ne ovat hyvin erilaisia. Ja miten se huomioidaan tässä sitten tässä tulevaisuuden tekemisessä? Okei, sitten muutama fakta vielä. Meillä on varsin korkea koulutustaso, riippuu vähän mittarista, niin ollaan siellä 10 joukossa tai sitten 20 joukossa. Joka tapauksessa, kun suomalaisia kuntia on noin 311. Tuossa on meidän rakennetta muuten, kohtuu määrä lapsia, päiväkoteja ja sitten kouluverkko on tiivistetty aika vahvasti. Mutta jos mennään tähän hyvinvoinnin edistämiseen ja hyvinvoinnin johtamiseen, niin meillä kaikki lähtee strategiatyöstä ja siellä strateginen päämäärä on kuntalaisten hyvinvoinnin edistäminen, se on ykkösen. Ja meillä strategia on sen tyyppinen, että me siellä tehdään myöskin linjauksia ja kun sinne kirjataan asioita, vaikkapa hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen huomioidaan kaikissa toiminnoissa, niin sitä myöskin sitten lähdetään seuraamaan ja toteuttamaan. Me muun muassa olemme todenneet tällä tavalla, että meillä siirretään painopistettä korjaavista palveluista ennaltaehkäiseviin palveluihin ja se on sitten niitä isoja asioita, mitä meidän perusturvajohtaja ja mitä meidän hoiva- ja hoitotyön johtaja sitten käytännössä tekevät. Täytyy sanoa, että kyllä iso kiitos kuuluu kyllä Irmalle ja Riitalle tästä meidän liminkalaisesta hyvinvointityöstä. Se on ihan ehdotonta, että kyllä minä olen tässä vain statistina ja tämmöisenä apulaisena pitkälti tuota. Et siellä on oikea osoite näistä, jos olemme oikeita asioita tehneet. Ja eli me teemme linjauksia. Se on se iso asia. Ja meillä on myöskin aikanaan tehty jonkinmoinen talouden ja hyvinvointi johtamisen vuosikello. Ja tässä lähdetään siitä, että niin strategia kuin talousarvio, kuin sitten hyvinvointikertomus integroidaan toisiinsa. Ne laitetaan tavallaan sillä tavalla niin kuin nippuun. Eli ne, mitkä tulee strategiaan, niin samat asiat sitten laitetaan tänne talousarvioon. Miksi näin? Me ollaan pieni kunta. Me emme kestä sitä, että meillä on hurjasti byrokratiaa, vaan pitää olla yksinkertaista. Sillä tavalla yksinkertaista, että ne myöskin ne muutamat asiat, joihin on mahdollisuus, niin myöskin tehdään sitten. Ja ehkä se on niinku semmoinen iso ero pienen kunnan ison kaupungin välillä, että ne voimavarat on erilaiset ja silloin pitää niin kuin yksinkertaistaa aika rankalla kädellä näitä asioita, kun ollaan pienemmässä kunnassa. Eli miten äsken kerron, eli samat hyvinvointitavoitteet ja mittarit on tuolla talousarviossa kuin sitten strategiassa ja hyvinvointikertomuksessa. Ja nämä siis kohdistuu kaikkiin hallintokuntiin. Ja
puhutaan sitten toimenpiteistä, millä toimenpiteillä näihin päämääriin päästään, ja niin silloin me niin linjataan siellä jo, katsotaan sinne eteenpäin, että okei, tämän tyyppisiä isoja asiakokonaisuuksia me tällä suunnitelmakaudella sitten lähdetään tekemään. Ja tässä nyt on taas esimerkkinä tämä ennaltaehkäisevien palveluiden vahvistaminen, se on kirjattu meidän strategiaan, ja siellä sitten se tarkoittaa virkoja, se tarkoittaa erilaisia investointeja, se tarkoittaa hankkeita. Ja näissä sitten nämä meidän eri hallinnonalojen virkamiehet, heidän velvollisuuksiin kuuluu konkretisoida ne asiat, tuoda esille, että okei, te olette ja me kerrotaan valtuustolle, että te olette tämmöisiä asioita tänne linjanneet, niin silloin näihin asioihin teidän pitäisi osoittaa rahat myöskin. Eli itse näen suunnattoman tärkeänä ja hyvänä sen, että kun saa strategiatasolla valtuuston kädet sidottua, no tämä on rumasti sanottu, mutta sitten kun on se tiukka paikka, voi sanoa, että hei, te olette itse linjanneet näin, mikä on, että kumpaa noudatetaan, mennäänkö strategian mukaan vai muutetaanko se kokonaan, romutetaanko. Eli se on niin tämmöinen, minusta on niin todella tärkeä niin kuin linjanveto ja paikka, missä sitten näitä asioita katsotaan. No sitten nämä muut asiat, eli toimenpiteet ja niiden seuranta ja raportointi, sehän on varmaan kaikissa kunnissa ihan sama tilanne. Ja tuo laajempi arvio kerran valtuustokaudella. No tuommoisia tavoitteita meillä muun muassa on. Nämä meidän strategia ja asiakirjat, nehän löytyy tuolta www.liminka.fi, eli sieltä on monen sorttista asiaa. Muun muassa meillä lähdetään siitä, että asukkaiden omatoimisuus on se kaiken A ja O. Ja siihen sitten on lähdetty hakemaan erilaisia toimenpiteitä, millä sitä voidaan edistää, millä voidaan aktivoida niitä kansalaisia ja miten sitä voidaan mitata. Ennaltaehkäisevä toiminta, samaten syrjäytymisen ehkäisy. Se on ehkä suurimpia asioita, mistä se lasku tulevaisuudessa niin kuin tulee. Ja niin kuten huomasitte, niin Limingassa on Suomen nuorin kunta, niin erityisen tärkeää on tämä muun muassa syrjäytymisen ehkäisytyö. Heti nuoresta pitäen, että ei lähdetä sinne väärälle polulle. Ja minulla on tuossa muutama esimerkki siitä, että mitä me sillä saralla olemme koettaneet tehdä. Samaten työllisyys on merkittävä. Me katsomme näin, että kyllä työ on yksi iso edellytys sille hyvinvoinnin muodostumiselle. Sulla on, olet mukana jossakin yhteisössä, sulla on rahaa käytettävissä ja niin edespäin. Ja kansantautien väheneminen on yksi konkreettinen tavoite. Ja niin kuin sanoin, että me tärkeintä on tietysti strategiatason toiminta, mutta myöskin se, että me käytännössä saamme niitä juttuja tehtyä. Ja mitä meillä esimerkiksi on tehty, niin meillä on ilmaiset liikuntapaikat alle 18-vuotiaille ja eläkeläisille. Halutaan siis vahvistaa omaa toimintaisuutta, mahdollistaa sitä erilaisia asioita. Matala kynnys. No, meillä on sitten myöskin luotu tämmöinen mobiilitilavarausjärjestelmä, eli on helppo varata sitten tavallaan vapaita aikoja liikuntasaleista ja muualta. Ja myöskin maksaa. No sitten meillä on leikkipuistoja ja ulkoliikuntapuistoja. On pyritty laittamaan vierekkäin. Sillä tavalla, että kun lapset menee leikkipuistoon leikkimään, niin siinä samassa yhteydessä voi sitten se aikuinen siinä käyttää näitä ulkoliikuntavälineitä. Ja sillä tavalla niin kuin molemmat, ettei tarvitse siinä pelkästään seisoskella, jos on siihen valmiutta. No sitten meillä on perustettu tämmöisiä urheiluseurafoorumeita, kulttuurifoorumeita, joissa sitten järjestöjen kanssa yhdessä pohditaan, että hei, että meillä olisi tämmöisiä tavoitteita, että mitäs me näiden asioiden kanssa tehtäisiin. Siellä on ihan konkreettisia asioita, investoinneista, puhutaan palveluista, salivuoroista, etc. Hyvin, hyvin monen tyyppisiä. Mutta se on juuri sitä osallistamisen maailmaa, jolla me pyritään siihen, että saadaan niin kaikki osaaminen, mikä siellä kentällä on, niin mukaan. No sitten ihan konkretiaa. Me kasvamme, niin meidän on pakko luoda uusia mahdollisuuksia, uusia lajeja. Ja iso asia on muun muassa tämmöinen, kun meillä on aika merkittävät fatbike-reitistöt ja frisbee-golf-radat. Ja näissä on
mielenkiintoista ollut todeta se, että kuinka sen frisbeegolfin on löytynyt semmoinen joukko ihmisiä, ketä ei näe missään muualla. Ne ei ole urheilijoita, ne on nuoria miehiä, ne on lippalakki vinossa ja ne on nörttejä ja muita. Ja se on minusta aivan mahtavaa niin kuin ollut huomata, että kuinka tämmöinen lajien monipuolistaminen ja löytää niitä semmoisia mahdollisuuksia niille ihmisille, ketkä on löytänyt omaa lajiaan, niin saadaan tuotua. Samaten joku seinäkiipeily, erityisnuoret esimerkiksi, niin se on vähän semmoista ekstriimiä. Ja fatbike, reitistöt on vastaavalla tavalla sen tyyppisiä asioita, että sille Oulusta saakka tulee porukat sinne luontoon metsään ajamaan ja se on vähän erilaista. No sitten teknisen sektorin osalta meillä on muun muassa kokonaisia asuntoalueita kaavoitettu kävely- ja pyöräilyn näkökulmasta. Eli se on ollut se suunnittelun lähtökohta. Olemme pyöräilyverkoston jäseniä. Me on hommattu polkupyöriä koululuokkien käyttöön, jotta voidaan myöskin sitten luokkina mennä vähän kauemmas tutustumaan eri asioihin ja tekemään juttuja. No sitten meillä on tähän työllisyyteen panostettu kovasti. On työllisyyshanke, on liikuntareseptihanke, josta kohta lisää. Ja on panostettu nuorten syrjäytymisen ehkäisyyn. Siitäkin on tuossa muutama slaidi. Ja myöskin tämmöisiä isoja strategisia linjanvetoja. Limingassa oli kaksisarjainen lukio aikaisemmin ja teimme tässä takavuosina päätöksen siitä, että me muutamme sen kolmisarjaiseksi. Sen takia, että jokaisella liminkalaisella nuorella on mahdollisuus sitten koulutuspaikkaan. Katsomme, että parempi koulussa kuin sitten siellä ilman koulutuspaikkaa tai työttömänä. Se vaatii myöskin euroja aika lailla, mutta on selkeä tämmöinen niin kuin syrjäytymisen ehkäisy ja sitten tähän tulevaisuuden tekemiseen liittyvä valinta. No samalla tavalla me on todettu, että kun tämä sote tulee, niin silloin meillä myöskin hyvinvointijohtaja vakanssi on selkeästi tuossa mukana. No siellä on sitten millä tavalla mitataan, niin on työttömyysasteet ja muut pitkäaikaistyöttömiä osuudet, kansantaudit ja näin poispäin. Ehkä tuossa näkyy tuo Irman ja Riitan merkittävä työ. Tuo punainen käppyrä, mikä menee tuolta alaspäin, niin se on meidän käyrä. Ja voin sanoa, että ehkä me jotain olemme oikealla polulla ehkä näissä asioissa. Ja se vaatii aika lailla panostuksia ja määrätietoista työtä, mutta yksi semmoinen konkreettinen mittari, millä sitten on saatu asioita eteenpäin. Ja kerron tuossa kohta, että minkälaisia, mitä se konkreettisesti sitten voi olla. No tässä on sitten myöskin tähän työllisyyteen liittyviä asioita, eli pitkäaikaistyöttömien määrä. Tuosta niin sitäkin on saatu käyrää alaspäin ja myöskin tämä kokonaistyöttömien määrästä on saatu alaspäin näillä meidän toimenpiteillä. Mikä haaste tässä hyvinvointikokonaisuudessa on se, että millä tavalla löytää se yhteinen ymmärrys siitä hyvinvoinnin osatekijöistä. Minusta tämmöinen konkreettinen esimerkki, kun jokainen meistä haluaa, että lapsi pääsisi mahdollisimman helpolla ja on sattaa vähän vettä ja muuta, niin mehän viiä sinne kouluun. Kun terveyden ja hyvinvoinnin näkökulmasta olisi tärkeää, että menisi kävelemään tai pyörällä. Ja nyt sitten siellä vaaditaan koko ajan lisää ja lisää kyyditystä, vaikka ollaan kuinka lähellä. Vedotaan, että vaarallisia teitä, vaikka menee yksi auto aina 10 minuutissa esimerkiksi. No joo, mutta tämä on se niin kuin reaalimaailma, missä ollaan. No sitten iso juttu on tämä taloudelliset mahdollisuudet, että onko meillä niitä. Onko riittävän paljon mahdollisuuksia tähän ennaltaehkäisevään työhön? Meidän osalta esimerkiksi ensi vuonna valtionosuudet leikataan 1,5 miljoonaa. Se on yli 1 tuloveroprosentti. Ja viimeisen 4 vuoden aikana noin 3 tuloveroprosenttia on valtionosuuksia leikattu.
Pikkuhiljaa pitää ruveta nostamaan kädet ylös ja sanoa, että nyt riitti. Ei enää pysty niin kuin sopeuttaa. Se on iso asia, mikä jos me jatkossa aiotaan pitää kansalaiset kunnossa, niin meidän pitäisi huomioida myöskin tämän valtion rahoituksessa nämä panostukset. Ja Liminka on erinomainen esimerkki siitä, että meillä on sivistystoimi Suomen tehokkaammin tehty, tai siis koulutoimi, saman tien varhaiskasvatus, ja sotessa ollaan ihan siinä kädessä. Siltikään tuntuu, että rahat ei riitä, kun meillä on se 41% niitä alle 19-ikäisiä. No, haasteena on kaikissa kunnissa myöskin tämä, että miten sitoudutaan näihin linjauksiin suhteessa tähän talouteen ja kun se aina se uusi valtuusto tulee. Nytkin on aloittanut uusi porukka, joka on viisain. Ne tietää kaiken asiat tämä nykyinen uusi valtuusto. Vaikka siis 35-20 uutta, niin tämä on sellaista viisasta väkiä. No, on pyritty sillä tavalla nyt sitten toimimaan, että strategian valmistelee aina perintönä edellinen valtuusto, jotta me saataan sitä jatkuvuutta ja se että kaikki osaaminen ja ymmärrys, mikä siellä 4 vuodessa valtuutetulle on kertynyt, niin he tekevät tavallaan pohjat. Ja sitten vasta tämä uusi, kun se opettelee tässä, niin koittaa sitten omat jälkensä tuoda sinne. Haasteena on tietysti tämä tilastotiedon saatavuus ja ajantasaisuus. Miten me saadaan sitä? Pienessä kunnassa varsinkin. No, konkretiaa. Meillä on ollut tämmöinen liikuntareseptihanke, 3-vuotinen hanke. Tavoitteena oli aktivoida liian vähän liikkuvia, luoda uusia toimintamalleja ja kehittää liikuntapalveluketjua. Ja tässähän lähtökohta on ollut se, että meidän pitäisi tunnistaa ne, ketkä liikkuu liian vähän, ja ottaa se homma puheeksi ja ohjata sitten palveluiden piiriin, antaa liikuntaneuvontaa ja sitten luoda sinne tarvittavia palveluita, mitä siellä on. Ja tätä me olemme tehneet. Olemme saaneet tästä Pohjois-Pohjanmaan liikuntapalkinnon tänä vuonna, liikuntateko. Ja mitä siellä on toimintoina, niin meillä on matalan kynnyksen liikuntaryhmiä ja on lisätty sitten liikuntatarjontaa. Työttömät, heillä on erikseen otettu toimintakeskuksen ja nuorten työpajan kanssa tämä liikunta-asia. On useita ryhmiä. Meillä on painohallintaryhmää, on mielenterveysasiakkaiden ryhmiä, on keuhkosairaus ihmisille erikseen, on liikuntavälineen lainausta. On ulkoliikuntavälineitä myöskin. Teemapäiviä, luontoja, et cetera. Digitaalisia opastuksia. Muun muassa liikuntaa edistäviä videoita. Jos haluatte käydä katsomassa, niin meidän kunnan verkkosivulla löytyy aika monen määrä niitä. Ja maksuttomat kehon koostumusmittaukset. Jos on kiinnostunut sillä tavalla seuraamaan, että lähteekö se läski sieltä, niin siellä yhä enempi on porukat sitten myöskin sillä tavalla ruvennut seuraamaan ja käymään näissä pari kertaa vuodessa. No, tässä on muun muassa muutama detaili tässä, että minkälaisia tässä liikuntareseptihankkeessa, mitä siinä on katsottu. Siinä on muun muassa, miten siellä on paino kehittynyt tällä ryhmällä, miten siellä on painoindeksi, mitä siellä on tapahtunut vyötäröjutuissa ja minkälaisia tämmöisiä subjektiivisia näkökulmia on sitten tullut. Se on ollut erinomaisen hyvä hanke ja sillä tavalla on myöskin käytäntöön ruvennut juurtumaan. Ja näkyy sitten myöskin siinä sairastavuusasioissa varmasti myöskin tulevaisuudessa. No, toinen asia, tämähän on kova fakta ja aika karu tulevaisuus, jos näin menee. Eli 1,2 miljoonaa maksaa jokainen syrjäytynyt nuori. Ja tähän aiheeseen liittyen olemme sitten perustaneet tämmöisen nuorten työpajahankkeen, jossa alle 29-vuotiaat on kohderyhmänä ja siellä myöskin ohjataan, valmennetaan sillä tavalla, että jokainen löytäisi tuon oman polkunsa elämään. Ja myöskin tälle porukalle on sitten tämä liikunta
ja itsestä huolehtiminen niin yksi iso asia. Ja se on aika mielenkiintoista, kun itse ollut yhtä aikaa salilla tämän porukan kanssa, niin kuinka arkoja ne nuoret siellä ovat, kuulemma kun ne ensimmäisen kerran tulee. Ja ne ei lähde erikseen yksin, mutta kun sinne viedään tämä niin kuin tuota, sieltä pajalta, että hei nyt meillä on tämmöinen vuoro, niin jo vain. Onhan tuota, näkee sen muutoksen niissä niin kuin nuorissa. Meillä on starttivalmennusta ja tämä tietysti lähdetään aika syvältä, kun lähdetään siitä, että minkälainen päivärytmi on, mikä se unen merkitys on, ravitsemus, liikunta. Eli ihan kädestä pitää joudutaan sitten ohjaamaan, viemään näitä, osa näistä nuorista. Meillä on seinätön paja, eli siellä ei olla pelkästään kunnan palveluksessa, vaan siellä täällä tuolla. Eli aika lailla semmoista hyvin henkilökohtaiselle tasolle näissä hommissa mennään. Mutta tässä on sitten taas siitä niin kuin tulosta, mitä me sen osalta on saatu. Tässä nyt on koko Suomen keskiarvo, ja tämä on sitten Oulun kaupunki tuossa sattumalta ollut vertailukohtana. Ja voi sanoa, että kyllä me tässäkin on ehkä jotakin tehty oikein. Jos katsoo noita paljonko sieltä sitten nuorista pääsee tänne työelämään ja koulutukseen. Ja työttömäksi ne suhteessa tähän keskimääräiseen niin aika vähän. Eli hyvät ystävät, tämä on ihan raakaa käytännön työtä. Henkilöstöhän tämän tekee. Se on näin. Ja sopivasti pitää niitä päättäjiäkin sillä tavalla vielä narussa, että ne tulee mukana. Tämmöisiä asioita. Kiitoksia.